Just olin tästä tsekkaamassa tärkeitä pankkipapereja, mut hei, what the fuck? Ulko on niinku ehkä crazeimmät maailmanlopun meisingit, mitä on näkynyt parin vuoteen. Tässäkö tämä oli? Päättyykö maallinen vaellukseni näihin ilotulituskekkereihin? Tässä olisi niinku Juhana Frannil hyvää matskua silleen, että herran jumala soikoon. Juhana Frannil hyvää matskua silleen, että miltä tuntuu se Exodus. Sisällä homma niinku on easy. Kaikki relaa, muutenkin hyvä meno. Mut totuus on aivan toinen täällä ulkoa. Meikäläinen tadis ainakin vitusti. Koirat haukkuu, kissat naukuu ja kukot kiekuu. Tässä ei mitään järkeä enää. Miten tässä uskaltaan niinku enää edes nukkua yönsä? Ei mitään. Tähän päättyy Juha Föörin sääkorneri. Palataan asiaan tuonnempana. Poikki!